Moi kaikki katsojat, tää on tällä mun uudella kanavalla niin mun uusi video ja tässä videossa me pelataan Brawl Starsia, älkää dissakko, koska mä latasin tän vasta hetkisi, koska tää on äidin tabletti, jolla mä pelaan, joten älkää tuomikkoa, niin mennään tähän rähinäpalloon nyt. No niin, sieltä tapettu tyyppejä. No niin, ja toi Frank sai maali. Ja tykkääkää tosiaan videosta, koska tää on mun eka video. Ja tilatkaa kanavaa alhaalta. Mä olisin tosi tyytyväinen, jos tilaisitte mun kanavan, koska tää on mun eka video. Paitsi ehkä. No niin, 1 maali jo. Nyt pitäisi alkaa itekin vähän tekee, kun nää kaikki on tehnyt. No niin, sieltä. Tehdään vaikka triksot maali. Tää vielä videoita, sen nimi on toi Cristiano Rasmus. Niin, eli siis mun kaverin nimi oli Rasmus. Jos haluatte storytime-videot, niin mä voin kyllä tehdä, koska mä tykkään katsoa Novalta niitä, mutta mä en kyllä muista mun hirveästi storeja, eikä niistä saisi paljon tehty mitään hyvää. Ei mulla oikeassa ole niin paljon, mutta kyllä mulla joitakin sille on, että mä voisin kyllä tehdä just jonkun. Että kommentoikaa, jos haluatte storytime-videot, jos tykkäätte niistä, niin mä voin kyllä tehdä. Ja kommentoikaa nyt tähän, että haluatteko sit siihen tulevaan video, jos tulee, niin niinku, että siinä näkyy peli taustalla, vai että siinä näy pelkästään mä selitän jotain vaan. Tai niinku, mä selitän niinku siis se story, niin. Moro Mortiksella on pallo. Onneksi mulla oli superi, mä en ois muuta pärjännyt. Ja sain muuten tätä ton Maxin, joten ja jos haluatte jotain box-opening videoita, niin mä kyllä voin tehdä. Eiku niin enää ei ole bokseja, mutta no jotain availuvideoita tai sellaisia. Mitä ne nyt nykyään, kun ei ole enää bokseja. Vitsi mitä surkeata gameplay, niin. Eiku gameplay, niin. No mitä sä sanottiinkin. Jes, mä pääsen yksin läpi. Onko Messi? Ei. Jes. Ei vittu. Kommentoikaa alas teidän lempipuhelinpeli myös. Mulla on vaan niin tylsää, niin mä kyselen, että mikä teidän lempipuhelin on, mutta no en mä muista mitä näissä pelivideoissa pitäisi höpöttää, jos höpöttelee. Kun niin pitkä aika kuin viimeksi tehnyt. No niin, meikä sai maali. Nyt lähtee. Sieltä koltti ja muut alas, voi vitsi mä kuolin. Yes. Kommentoikaa, jos haluatte myös mun kaveri Rasmuksen kanssa pelivideoita, sillä niitä voi tulla sit ehkä jalkkisvideot, jos mä saan vielä tää ulosta joskus salaa. Niin, joten kommentoikaa. Juu, helppo maali. Joo, eli tällaiset tyypit. Niinku tällä hetkellä on täällä Brawlis ja no tää on eka video, niin tää on vähän huono ja mä oon jo enää pelaamaan, vaan näyttelyä täällä. No niin, eli kiitos kaikille, kun katsotte videon ja kommentoikaa alas vaikka, että mikä on teidän lempiväri ja tykätkää videosta, tilatkaa kanava, me nähdään seuraavassa videossa. Moikka!